Kolmas alkuerä. Next one is men 15, 100 meter, heat number 3. Ratajärjestys, lane order. Rata 2, lane 2, lateral Norman, Yhdysvalta, USA. Rata 3, lane 3, Giuseppe Vecirelli, Italia, Italy. Rata 4, lane 4, Georgios Karnaros, Kreikka, Greece. Rata 5, lane 5, Bath Road, Hollanti, Netherlands. Rata 6, lane 6, John Corr, Irlanti, Ireland. Rata 7, lane 7, Manuel Cortés, Meseguer, Espanja, Spain. Rata 8, lane 8, Massimo Patriarca, Italia, Italy. Kolmas erä liikkeellä ja hyvin siellä starttaa Irlannin John Corr. Ja sitten näin kutosralta John Corr voittajana maalissa ja sitten Bath Road Hollanti Netherlands siinä ottaa suoran jatkopaikan.